Morjesta pöytään, meitsi on Johe ja ihan mahtavaa, kun olet tullut katselemaan tätäkin videota. Tässä videossa jutellaan vähän green screen jutuista, eli tämmösen, miten poistetaan videokuvasta tämmönen niinku vihreä tausta, green screen. Eli jos mä näytän, mistä on kyse, jos ei vielä niinku selvinny, niin jos mä kaksoisklikkaan tuosta, niin tässä nyt meillä on tämmönen video, tosi lyhyt video, kestää jonkun parikymmentä sekuntia. Ja tässä videossa meillä on niinku taustavärinä tommonen vihreä väri, eli green screen. Tässä green screenin eessä meillä on tämmönen näyttelijätär, ja hän tekee tossa erilaisia asioita. Ja pääpointtina meillä tässä tutorialissa on siis opiskella ja jutella niinku siitä, että kuinka tämä vihreä tausta nyt sitten täältä niinku otettaisiin pois. Ja totean jo tässä vaiheessa niinku tutoriaalia, että tämä vihreän taustan poistaminen, niin tämähän on siis maailman simppelein asia. Eli käytännössä mitä tämä vaatii, että ton vihreän taustan saa poistettua tältäkin videoklipiltä, niin mun täytyy heittää yksi efekti tähän videoklippiin ja tehdä sinne ihan pieniä säätöjä, niin se on oikeastaan siinä. Eli yksi efekti nimeltään Key Light 1.2, semmonen efekti, ja sinne efektiin tehdään vähän säätöjä, niin toi vihreä tausta on poistettu. Mutta totta kai tässä tutorialissa niinku puran vähän tätä aihetta niinku otsikkotasoa syvemmältä, eli kerron kaikkia juttuja, mitä mulle tulee tästä aiheesta ylipäätään mieleen. Ja tosiaan, mehän tehdään tässä niinku lopulta tämmönen niinku animaatio, tai tämmönen niinku lopputulos tehdään tässä tutorialin aikana. Eli tämmönen simppeli tekstianimaatio tossa noin, ja liikutellaan vähän tätä videoklippiä, mikä tähän sitten jää, kun me poistetaan se vihreä tausta tältä naiselta. Tämmönen lopputulos meillä pitäisi suunnilleen tämän tutorialin lopussa saada aikaiseksi. Monestikaan se sun niin kun pointti ja se tavallaan tarve tämmöisillä green screen videoilla niin kun ei jää siihen, että sä saat vaan niin kun poistettua sen vihreän taustan sieltä. Eikö vaan? Vaan yleensä sulla on sitten joku niinku tavallaan lopputarkoitus, että mitä sä aiot niinku sitten tehdä sille sun videolle, kun sä oot siltä ehkä sen vihreän taustan niinku poistanut. You know, ainakin itselläni on ollut aina jokaisessa tämmöisessä niinku green screen video projektissa tavallaan se lopputulos jo niinku mielessä, kun näitä on ylipäätään menty kuvaamaan, että mihin näitä videoita sitten niinku lopulta tarkoitus käyttää, minkälaisessa tarkoituksessa on. Onko sinne tarkoitus laittaa just jotakin tekstejä tänne näkyviin, tai yleisin tarkoitus niin kuin ihan minimissään on monesti se, että vaihdetaan tää tausta sitten joksikun muuks kuin siihen vihreäksi. Että katellaan suurin piirtein tämmösiä juttuja tässä tutoriaalissa. Nämä materiaalit, mitkä mulla on käytössä tässä tutoriaalissa, eli tämä videoklippi, missä on tämä nainen, ja sitten täällä on jotakin tämmösiä universumitaustoja täällä näin, ja sitten täällä on vielä joku tämmönen digitaalissävytteinen videoklippi. Niin näihin kaikkiin materiaaleihin sä löydät linkit tän videon alapuolelta kuvaustekstistä. Et jos sä haluat niitä käyttää itse, niin sieltä ne löytyy. Tässä tutorialissa mä menen silleen niinku suht rivakastikin eteenpäin, että oletan, että sä niinku tiedät jo niinku After Effectsin perusteita, joten en niinku selitä ihan ehkä juurta jaksain kaikkea, mitä mä tässä teen, mutta niinku, jos et tiedä After Effectsistä yhtään mitään, niin kattele täältä mun kanavalta noita After Effectsin perusteista kertovia tutoriaaleja. Täällä on niitä ainakin kaksi kappaletta, ellei jopa kolme. Multa on tosiaan kysytty tätä tutoriaalia, että teetkö johon näistä green screen hommiin liittyen, niin teetkö tämmösen jonkun tutoriaaliin? Ja nyt minä yritän tässä näihin kysymyksiin vastailla. Muista tykkäillä tästä videosta ja pistää meitsin YouTube-kanavakin tilaukseen. Kiitos. Jes, ja lähdetäänpä työstämään ihan alusta asti tätä green screen -hommaa tässä. Eli meidän video, alkuperäinen video, minkä kanssa lähdetään liikkeelle, niin se löytyypi multa täältä After Effectsistä jo. Ja mä vedän tän uuteen kompostioniin. Ja niin kuin jo tuossa vähän aikaisemmin sanoin, niin vihreän taustan poistaminen on tehty täällä After Effectsissä
ja Premieressä hyvinkin simppeliksi, eli käydään heittämässä se keylight-efekti niin tälle videolle. Ja se keylight-efekti löytyy täältä, missä meillä on keying, tuolla keying, siellä on keylight 1.2 ja painetaanpa hiirellä siitä. Ja nyt, mitä meidän täytyy niin kuin yksinkertaisimmillaan tehdä täällä efektin sisällä, niin on valita tuo taustan väri. Eli täällä on screen color, tuolla noin, screen color. Nyt se on tällä hetkellä musta, mutta tuolla pipetillä niin valitaanpa tästä tämä vihreä väri. Näin. Ja oikeastaan that's it. Nyt sä oot niin kuin poistanut ton vihreän taustan tolta videolta. Ja nyt jos mä katon tän videon, täällä on jotakin ääniä päällä, niin katsotaan alusta. Elikkä nyt jos katsotaan tämä video, niin sieltähän se vihreä tausta on poistunut koko videolta. Näin simppeli. Yes. Okei. Nyt jos katsot tätä näin, niin tää taustahan on musta. Tosiaan kun se vihreä tausta sieltä poistuja, eikä meillä ole mitään täällä niinku taustalla muuta väriä, niin tämä on nyt musta. Jos me heitetään tänne vaikka valkoinen tausta. Heitetään tämmöstä valkoinen tausta, täältä tehdään solid, ok, ja sitten heitetään tuo valkoinen tausta tänne alapuolelle, niin nyt se valkoinen tausta tulee tänne naisen taakse. Nyt näette niinku oikeasti sen, että huomataan, että se niinku vihreä alue oikeasti poistui tästä. Se niinku deletoitui se vihreä tausta. Ja nyt mä voin joko niinku, vaihtaa tämän taustan väriä valkoisesta joksikun toiseen, tai mä voin heittää tänne ihan mitä tahansa muutakin tänne niinku taustalle. Eli mulla on täällä jotakin tämmöisiä videoita, mitä voidaan kokeilla. Eli nyt mä heitin tänne tämmösen niinku videotaustan tän naisen taustalle. Tai sitten mulla on täällä joku tämmönen universumi video. Jes, siellä vähän jo tapahtuukin jotakin tuolla videossa. Okei, se oli sen verran lyhyt. Mut anyways, nyt mä voin niinku vaihtaa tätä taustaa täällä. Sehän tässä niinku on se pointti. Ja simppeleimmillään tämä niin kun vihreän taustan poisto, niin se oli tässä. Mutta tosiaan en itse jättäisi tätä niin kun vielä todellakaan tähän. Elikkä sen takia heitettiin tähän tämä valkoinen tausta, jotta me nähdään, että miten hyvin tämä efekti toimii tällä hetkellä. Ja tällä hetkellä, jos niin kun tarkkoja ollaan, niin tämähän ei vielä ihan nyt kyllä niin kun valkoinen mun mielestä ole. Elikkä täällähän on tämmöstä harmaata höttöä täällä reunoilla. Täällä on melkein, mennään aika tummaksikin jo tuolla. Mut anyways, pointti se, että tämä efekti, tää ei niin kun vielä poista sitä vihreätä taustaa niin ihan täydellisesti. Elikkä meidän täytyy tehdä vähän säätöjä tänne efektiin. Usein ne säädöt, mihin itse täytyy koskea, niin on tämä screen gain säätö, ja sitten täällä on tämä screen matte, niin täältä näin käydään tutkailemassa vähän näitä asetuksia. Ja ihan ekana niin lähdetäänpä tuosta liikenteeseen, eli screen gain. Jos mä vean screen gainia pienemmäksi, niin näette, että se vihreä tausta tulee vähän niin kuin takaisin tänne, joten tämä on nyt huono suunta, joten nyt ollaan satasessa. Vetämme pikkasen yli satasesta, niin nähdään, että nyt se vihreä tausta tuolta alkoi vähän niin kuin poistumaan enemmän ja enemmän. Jos laitetaan näin vaikka 115 tai jätetäänpä 110. Noin, niin saatiin pois sitä harmaata höttöä täältä. Aika paljonkin. Näin. Ja katsotaanpas ihan sekunti vähän tätä screen gainia. Elikkä jos mä menen tänne vähän lähemmäs, zoomaan, ja lisätään tätä screen gainia, niin näette
mitä tässä nyt alkaa niin kuin tapahtumaan. Tämmöistä niin kuin pinkkiä reunaa alkaa tulemaan tänne. Eikö vaan? Ja tämmöistähän ei välttämättä haluta lopputulokseen, joten en laittaisi tota screen gainia niin kuin yhtään enempää kuin tavallaan tarve on. Joten vaikka joku 107 alkaisi näyttää siltä, että on niin kuin hyvä meininki täällä. Siellä pikkasen sitä on, tuota pinkkiä reunusta, mutta se saadaan täältä aika helposti pois. Elikkä nyt kun tänne tulee tämmöistä reunusta, niin voidaan näitä säätimiä täällä säätämällä niin pikkasen vaikuttaa siihen. Elikkä laitetaan vaikka clip black, vaikka 5, noin. Niin nyt oikeastaan suuri osa siitä pinkistä reunasta lähti jo pois. Ja sitten mitä mä tekisin tälle vielä, niin on, että kokeillaan tämmöstä kuin screen shrink kautta grow. Eli mitä tää screen shrink ja grow tekee, niin tää niin kun ottaa siis pois tuolta nyt tuolta valinnan reunasta, niin joko se niin kun ikään kuin pienentää tätä reunaa tai sitten kasvattaa tätä reunaa. Ja mä haluan ottaa tuolta reunasta nyt pois, eli mä haluan mennä niin kun miinukselle. Eli koska jos mä laitan tässä plussalle tätä screen grow, niin näette, että nyt se reuna vähän niin kuin kasvaa tossa. Tulee tämmönen musta alue toho, mutta tätäkään ei haluta. Joten 0 on tommonen ja miinus 1 näyttäisi tolta. Ja mun mielestä se näyttäisi aika kivalta jopa. Ja täytyy aina käydä katsomassa, että miltä niin kuin tämmöset yksityiskohdat täällä näyttää. Miinus 0.5 näyttäisi tolta. 0.7, niin jäisi jotain vähän niinku tiedätkö ääriviivaa tänne vielä, ettei tuo screen shrink syö ihan älyttömästi tuota ääriviivoja täältä. Ja mun silmään tää alkaa näyttää nyt niinku ihan okolta tässä tämmöisellä niinku tosi pienellä työllä, huom. Ja se mitenkä pieni kautta suuri työ tässä on, niin kuin tällä, kuinka paljon me joudutaan tekemään näitä säätöjä täällä Keylightissa, niin riippuu ihan täysin tästä niin kuin alkuperäisestä niin kuin klipistä. Elikkä nyt meillä on tämmönen tämä alkuperäinen klippi. Ja tää tausta, tää vihreä tausta täällä näin, niin on suhteellisen esimerkiksi tasainen. Tasaisesti valaistu tuo vihreä tausta. Eli täällä ei oo niinku ihan hirveesti semmosia niinku tummia laikkuja, you know. Täällä on vähän tämmöstä tummuuseroa tässä vihreässä taustassa, niin täällä reunoilla. Mut se ei meitä haittaa oikeastaan tässä tapauksessa, koska niinku suurin toiminta, mitä meillä tapahtuu tässä videossa, niin se on tässä keskellä. Ja tämä nainen pysyy koko tämän klipin ajan, niin hän pysyy tuossa keskellä. Ettei hän ei niinku liiku tästä keskeltä tänne reunoille. Koska jos tässä vihreässä taustassa olisi jotakin niinku vaikka tummia laikkuja tämän naisen niinku takana, niin sitä vaikeampi meidän olisi tällä keylightilla poistaa tätä vihreätä taustaa täältä, koska mitä epätasaisemmin tämä vihreä tausta on valaistu, niin sitä enemmän se teettää meillä työtä täällä jälkitöissä. Pointtina monesti noissa green screen kuvauksissa on nimenomaan se, että teidän pitää valaista toi vihreä tausta tosi niinku tasaisesti. Sillä tavalla, että te saatte mahdollisimman niinku yksiväriseksi ton vihreän tausta. Ja totta kai kannattaa ottaa niinku huomioon se, että minkä värisiä vaatteita on näyttelijöillä päällään tässä green screen kuvauksissa, koska voitte kuvitella vaan mitä tapahtuu siinä vaiheessa, että jos hänellä olisi vihreä paita päällä tässä näin. Niin sitten hänellä lopulta leijuisi pelkästään pää tässä ja kädet täällä leijuisi sitten ilmassa. Niin en tiedä, joskus ehkä se on haluttu niin kuin lopputulos semmonen, mutta useimmiten varmaan niin ehkä ei. Eli pointti mulla tässä tarinassa oli ehkä niin kuin etäisesti se, että koska tämä vihreä tausta täällä, niin tämä oli meillä suht tasainen tässä, eikö vaan tasaisesti valaistu, pois lukien nämä reunat. Me selvittiin
aika pienillä säädöillä tässä niin kuin tämän keylightin suhteen. Hyvin vähäiset säädöt piti tehdä tänne keylightiin. Okei, eli jos pistetään tuo takaisin päälle, niin täältä nähdään lopputulosta. Ja kokeillaan huvikseen vaihtaa tämän valkoisen taustan väriä nyt, jotta nähdään, että mitäs täällä meillä tapahtuu. Eli vaihdetaanpas vaikka siniseksi tuo tausta. Niin aika kivan näköinen. Edelleen, jos katsotaan tarkkaan, niin tuolla reunoilla näkyy tuommoista harmaata höttöä. Se otetaan kohta pois. Mutta muuten tämä niin kuin vihreän taustan poisto näyttäisi oikein hyvältä. Katsotaan vielä joku ihan muu väri. Punainen. Niin tämäkin väri näyttää oikein puhtaalta. Niin tehdäänpäs vielä tämä korjaustoimenpide tälle videolle, että saadaan nuo reunat täältä puhtaaksi. Ja se, miten mä useimmiten poistan tämmöiset niinku ylijäämät täältä pois, niin on ihan vaan, että mä teen siis maskin tälle videolle, missä tämä nainen on nyt, niin mä teen tälle niinku tämmöisen maskin tähän ympärille. Minkä pointtina on se, että kaikki mikä on maskin sisällä, niin jää näkyviin, eli tämä nainen, ja kaikki mikä on maskin ulkopuolella, niin poistuu näkyvistä. Mikä tarkoittaa sitä, että sitten nämä harmaat hötötkin poistuu täältä. Eli mä en monestikaan tämmöisissä green screen videoissani yritäkään saada tällä keylightin asetuksilla näitä reunoja puhtaaksi, vaan mä teen niinku suoraan maskin tälle videolle. Nyt pointti tässä on vähän niinku kattoa, että mikäs tän niinku naisen liikerata tässä on, että mitenkä laajalla alueella hän nyt niinku liikkuu. Ja olisiko jopa, että tossa on, tässä taitaa olla niinku laajin alue, että missä tää nainen niinku käy tässä videossa. Joten nyt mä niinku suunnilleen tiedän sen mun maskin alueen myös. Kuinka iso maski mun täytyy tälle naiselle tehdä, tai tälle videolle. Joten otetaan täältä kynätyökalu ja piirrellään tänne maski. Noin. Ja noin. Niin, nyt kun piirrettiin toi maski, niin näittekin tossa, että siinä samalla poistui täältä ne harmaat alueet, tai ne harmaat hötöt, mistä ollaan tässä nyt koko ajan puhuttu, niin ne poistui täältä reunoilta, mikä on tosi jees. Ja nyt täällä tosiaan on tämmönen maski, eli tuossa näkyy se meidän piirtämä maski. Ja nyt katsotaan vielä tää video, että kun tämä nainen liikkuu, niin mikään noista käsiliikkeistä esimerkiksi ei mene niinku sen maskin ulkopuolelle, koska jos menis, niin sittenhän meillä kävisi näin. Meillä kävisi näin sitten, että jos vahingossa joku hänen näistä liikkeistään menisi sitten ton maskin ulkopuolelle, niin tämähän ei olisi niinku hyvä juttu ollenkaan. Jes, mutta tällä tavalla saatiin poistettua tosiaan ne harmaat alueet tuolta reunoilta. Jos oot oppinut jotakin uutta tästä videosta, niin muista pistää tykkäystä tälle videolle ja tilaa ihmeessä myös meitsin YouTube-kanava. Jos sulla on ollut ajatuksena ostaa itsellesi omaan käyttöön, niin kuin esimerkiksi tämä Adobe Fire After Effects, niin käytä ihmeessä siihen ostamiseen noita linkkejä, mitä löytyy tämän videon alapuolelta kuvaustekstistä, koska jos sä käytät niitä linkkejä ja päädyt jotakin Adoben tuotteita niiden linkkien kautta ostamaan, niin mä saan siitä ostotapahtumasta pienen prosentin itselleni, semmoisen välityspalkkion. Eli pystyt sillä tavalla niinku tukemaan tätä mun YouTubetustouhua täällä ihan rahallisestikin, mistä on ollut erittäinkin kiitollinen, jos ootte noita linkkejä käytellyt. No niin, se mitä mä yleensä teen tässä kohtaa, kun ollaan saatu tää niin kun tausta, vihreä tausta poistettua ja putsattua se tausta noilta reunoiltaankin, niin mä yleensä teen sitten tästä niin kun itse videoklipistä, mä teen tämmösen pre-komposen. Mä niin kun laitan tän niin kun videon ikään kuin omaan kompositioon. Okei? Okay? Eli klikataan tosta
että pre-compose ja new composition name, voidaan laittaa tälle vaikka, että vaikka green screen cleaned tai jotain. Ja sitten painetaan täältä, että move all attributes into new composition. Ja painetaan, että ok, kyllä, yes. Niin näin me tehtiin tosta niin kuin sitä videoklipistä. Me tehtiin sitä tommonen oma kompositio. Nyt sillä muuttui tässä tää ikoni tommoseksi komposition ikoniksi. Ja sille tuli toi nimi, green screen cleaned. Ja nyt jos sä haluat mennä jostain syystä tekemään muutoksia siihen suoraan niin kuin siihen videoklippiin, niin kaksosklikataan tosta. Ja täällä on sitten se meidän alkuperäinen videoklippi. Täällä näin. Ja täällä näkyy tuo maski, mikä ollaan tehty, ja tällä videolla on nimenomaan toi keylight-efekti. Mutta mä yleensä niin kuin tässä vaiheessa tosiaan teen tämmösen pre-kompositionin tosta siitä videoklipistä, koska mä en välttämättä halua niin kuin koko ajan käsitellä tota videoklippiä tässä, niin kuin tässä mun pääkompositiossa, vaan mä haluan niin kuin kaiken tämän työn, mitä me ollaan täällä tehty, tämä putsaustyö, niin mä haluan monesti sen niin kuin erilleen tästä pääkompositiosta. Nyt mulla on paljon niin kuin puhtaampi ikään kuin lautanen tässä, missä työskennellään. Ninna Nunna, niin se mitä nyt yleensä kannattaa tehdä, tai se mitä minä olen monesti tehnyt näille green screen videoille, nyt kun sitä on tehty tuo pre-kompositio, niin muokataan tän vähän väritystä vielä, tän videoklipin väritystä. Elikkä jos mä heitän tälle efektin ja täältä color correction ja lumetri color ja täältä mennään ihan basic correction, niin tästä nyt ihan vaan perus vähän värisäätö ja katsotaan tarviiks tälle tehdä. Ja monesti näiltä tämmöisiltä green screen videoilta tai nyt tässä me ollaan tämä nainen vähän niinku eristetty siitä vihreästä taustasta pois. Niin kannattaa olla silleen niinku tarkkana näissä videoissa, että katsoa vähän, että jääkö tänne jotakin sellaista niinku, tiedätkö, vihreätä hehkua tähän niinku, esimerkiksi jonnekin tänne niinku reunoille tai minne tahansa muualle tähän, niinku, tähän näyttelijän vaatteisiin tai muualle. Ja jos tänne jää semmoista niinku vihreätä hehkua, niin sitähän kannattaa yrittää niinku ottaa pois. Sitähän saattaa siitä vihreästä kankaasta, siitä green screenistä, niin heijastua tosiaan semmoista vihreätä näihin näyttelijöihin tai vaatteisiin. Niin katsotaan vähän, että mitäs meidän kannattaisi tälle tehdä. Veitäänkö vähän värilämpötilaa, mihinkä suuntaan. Itse asiassa vähän voisi vetää lämpösen. Tuntuu jotenkin siltä. Highlights. Ei välttis kauheesti. Mites varjot? No vähän niinku tuntuu siltä, että vähän voisi varjoja korostaa. Sitten se, mistä itse ottaisin sitä niinku vihreätä ikään kuin poispäin, niin menisin tänne kurvesin alle. Ja täällä on tämä RGB-kurves. Niin tästä vaan tää vihreä niinku kurves päälle. Ja tässä nyt ei ihan hirveesti sitä vihreätä näy, mutta jos tehdään tämmönen aivan niinku minimaalinen säätö tohon. Otetaan tätä vihreän yläpäätä tavallaan pois. Eikä tarvii olla niinku ton kummosempi se säätö. Niin katsotaanpas mitä meillä täällä tapahtuu. Ja nyt kun nähdään ennen ja jälkeen, eli laitetaan tätä efektiä niin kuin päälle ja pois, niin kyllä mä sanoisin, että jätetään toi säätö siihen, koska tästä nyt lähtee itse asiassa pieni semmonen vihreä hehku tosta pois. Ainakin, ellei mä nyt ihan unta näe, niin mun mielestä tosta lähtee semmonen pieni vihreän hehku pois. Kattele toki itse siellä, kun teet näitä säätöjä omalta näytöltä, että mikä näyttää niin kuin hyvältä, mutta mulla niin kuin jo tommonen ihan minimaalinen pieni säätö tossa noin, niin tekee tosta kuvasta sen näköisen, että sieltä semmonen ikään kuin semmonen vihreä hehku lähtee pois. Yes, ja sitten jos mennään vielä tänne kreatiiven alle, niin jos haluat, niin täällä on toki tää sharpen, elikkä
voit laittaa tälle niinku ihan pienesti tosta terävöitystä. Jos mä laitan nyt 5. Katsotaas millainen ero tohon tulee. Tulee siihen jo eroa, mutta ehkä joku 3. 3 voisi toimia. Noin, ja oikeastaan muita tämmösiä niinku värisäätöjä mä en tehnyt tälle videolle. Mutta nythän se näyttää jo näillä pienillä säädöillä, niin ihan kyllä siinä niinku eroa on. No, mitä me lähdetään seuraavaksi tekemään, niin katsotaanpas vähän mallia. Elikkä tämmöstä pienimuotoista niinku animaatiota lähdetään tekemään nyt, kun me ollaan poistettu se green screen sieltä tämän naisen taustalta. Niin tämmöistä simppeliä animaatiota tässä lähdetään tekemään. Eli hän kääntyy tuohon, sitten liikkuu pikkasen tonne oikealle, sitten tähän ilmestyy vähän tekstejä, noin, ja sitten hän liikahtaa tuohon takaisin. Ja jos tarkkoja ollaan, niin täällä on tämmönen varjo tällä naisella täällä, että tulee vähän niinku syvyyttä tuohon kuvaan. Tuolla noin näkyy hänen taustallaan varjo. Muuta ihmeellistä tässä ei oikeastaan ole. Tietenkin tuo tausta, siellä on tommonen pehmeä gradientti tuolla taustalla. Eli tuolla on vähän vaaleampi sininen ja täällä ympärillä on sitten tämmönen kirkkaampi tää sininen. Niin, lähdetään tekemään tommosia juttuja nyt. Plus, jos ollaan edelleen tarkkoja, niin tää on vähän lyhyempi tää video, mikä mulla täällä on. Elikkä se, mistä tää video alkaa, niin naisen katse on niinku tavallaan suoraan tonne vasemmalle. Ja se, mihin tää video loppuu, niin naisen kädet on tossa niinku tällä tavalla. Ja voitais tehdä meille tonne yhtä pitkä tosta videosta. Elikkä täällä, jos mennään tänne ihan videon alkuun, niin naisen katse on tonne niinku ylös. Joten otetaan tosta noille main, missä katse olisi niinku suoraan tonne vasemmalle. Elikkä vedin tän work area startin niinku täältä tuohon kohtaan, mihin mä sen haluankin. Ja sitten täältä lopusta etitään, missä hänellä olisi jotenkin hauska ilme. Vaikka tosta kädet on täällä vähän niinku täällä sivuilla ilmassa. Ja sitten me vedetään tämä work area end, niin siihen kohtaan näin. Ja sitten täältä composition ja trim comp to work area, näin. Niin nyt me tehtiin tästä videosta vähän lyhyempi. Okei, eli nyt tää loppuu tänne ja alkaa tosta, että katse on tuonne vasemmalle. Okei, seuraavana muutetaan toi tausta. Eli tehdään sinne semmonen gradientti. Nythän siellä on tämmönen tintti meillä. Pistetään se vaikka pois päältä. Heitetään tänne, että generate. Ja gradient ramp tuosta. Ja otetaan täältä väriksi meille vaikka tommonen. Ja täältä vähän tummempi sininen. En tiedä, onko se nyt yhtään tummempi. Me pitää sitä vaikka vaaleampi tuonne. Ja otetaan ramp shape, niin otetaan radial ramp. Täältä näin. Ja nyt kun tää gradientti on radial, eli ympyrä, pyöreä toi gradientti, niin mä voin ottaa täältä tähtäimen kuvasta kiinni ja niinku muuttaa gradientin paikkaa. Mutta mä ehkä swappaan nämä värit, eli swap colors, noin. Mä saan tän niinku vaaleen värin tänne ylös. Jotenkin noin. En tiedä, tykkääks mä näistä väreistä vielä ihan hirveästi, mutta ehkä ei sillä nyt on niin suurta merkitystä tässä tutoriaalin puitteissa. Ehkä jotain tollasta. No joo, nyt meillä on siellä tommonen gradientti. Se näyttää monesti ihan kivalta. Jes, sitten me tehdään toi naisen niinku animointi, elikkä hänhän on tässä aivan täysin keskellä, tän ruudun keskellä, ja sitten liikkuu tohon oikeelle, elikkä noin. Sitten täällä lopussa hän liikkuu vielä tonne takaisin, tohon keskelle. Ja tehdäänpäs ainakin ensin toi animaatio, että hän liikkuu tonne oikeelle, ja katsotaan toi kohta, eli hän kääntyy,
Ja sitten kun alkaa miettimään, niin sitten hän liikkuu tuonne niin oikealle. Näin. Ja nyt hän lähtisi tuossa liikkumaan vaikka tuosta kohdalta. Position animaatio. Ja tämähän oli tosi lyhyt toi siirtyminen, niin laitetaan vaikka tohon. Ja nyt ottaisin ehkä täältä tämän Title Action Safe tuota ruudukon näkyviin, niin saadaan jonkinlaista tällaista viivaimistoa meille tänne. Elikkä nythän liikkuu tuonne. Hyvä, mutta jos katsotaan tarkkaan, niin mulla tää animaatio näyttää tältä. Noin, se on tommonen tosi niinku sulava ja nopea. Miten mä olin ton tehnyt? Ihan vaan maalaan noin keyframeit. Ja laitetaan easy ease, tosta noin. Ja noitte, tehdään tosta vähän nopeampi. Näin, hyvä. Se on ihan ok. Ja nyt vielä hieno säädetään, eli mennään tänne graafisen editorin puolelle. Eli graph editor auki. Klikataan positionista. Nyt me nähdään toi position animaation tämä niinku speed-käyrä. Ja jos tämä speed-käyrä ei näy teillä, niin muistakaa klikata täältä ja edit speed graph tuosta. Noin, ja tehdään tälle tämmönen muutos vielä, eli klikatkaa näistä keyframeista periaatteessa täällä, jotta saatte ton keltaisen tommosen vivun tohon noin. Ja nyt laitetaan tänne jotain 75% samoin tänne 74 vaikka. Noin, niin nyt toi animaatio näyttää suurin piirtein siltä, miltä se mulla tuolla näytti. Noin, se on tommonen kiihtyvä, mutta kivan napakka mun mielestä toi animaatio. Hyvä, mennään pois täältä graph editorin puolelta. Ja oikeastaan voidaan saman tien tehdä toi loppuanimaatiokin, jos halutaan. Eli jos mä otan kopion tästä keyframeista, Ctrl-C, ja sitten laitetaan vaikka Ctrl-V tonne. Hyvä. Ja otetaan täältä Ctrl-C. Eli kopioidaan toi ja laitetaan Ctrl-V:llä se tonne. Noin. Käympäs katsomassa vielä täällä graafisen editorin puolella toi. Joo, tuolla näyttää vähän erilaiselta tämä käyrä. Joten tehdäänpä siitä suunnilleen samanlainen kuin tuosta aikaisemmasta animaatiokäyrästä. Eli 70 jotain. Ja täältä kans 73 vaikka noin. Noin. Hyvä. Nyt se näyttää ihan kivalta. Tai samanlaiselta kuin tuo aiempi. Aina voidaan niinku muuttaa noita myöhemminkin, mutta nyt vaan tehdään tälleen nopeahkosti nämä animaatiot tässä pois alta. Hyvä. Ja itse asiassa katsotaan, että hän lähtee niinku tästä ihan keskeltä. Ja hänhän ei nyt lähde keskeltä, eli mennään tämän ekan keyframein kohdalle, huom, ja muutetaan, liikutellaan tämä meidän näyttelijätär tähän kuvan keskelle, eli nyt hän oikeasti lähtee tuosta keskeltä. Nyt tuossa on keskikohta, niin hän on suurin piirtein ainakin tuossa keskellä. Sitten mennäänpä tänne ihan viimeiseen keyframeen, eikö vaan. Ja liikutellaan hänet tohon sitten takaisin keskelle. Suurin piirtein tuossa näyttäisi olevan niin kuin keskikohta. Noin. Hän siellä liikkuu ja liikkuu takaisin. Hyvä. Nyt alkaa näyttämään niin kuin suurin piirtein siltä, miltä pitää. Muistetaan laittaa myös täältä motion blur päälle. Eli enables motion blur tästä näille kaikille. Noin, niin näyttää varmasti sulavilta noin animaatiot sitten. Tulee tuohon liikkeeseen tätä epäterävöitystä, kun laitetaan tuo motion blurri päälle. Okei, sitten meillä on oikeastaan enää toi niinku tekstianimaation tekeminen, eli hän liikkuu tuonne ja ilmestyy tuolla tavalla nuo tekstit. Tämä on After Effects tutoriaali.
Ja sitten mä yritin vähän ajoittaa näitä tekstejä ton näyttelijättären ilmeitten mukaan, että sitten kun täällä on hauska meininki, niin sitten lukis toi tutoriaali tossa. Tässä ei niinku mitään ihmeellistä oo. Eli kun liikutaan tänne, niin ilmestyy se ensimmäinen teksti, eli tekst. Tämä. Näin, tehdään tästä tekstistä vähän lyhyempi. Tuolta noin. Hyvä. Liikutellaan tämä. Mä yritin katsoa silleen, että tällä puolella ja tällä puolella olisi suurin piirtein saman verran niinku tyhjää tilaa, niin näyttäisi suht hyvältä. Ja tarviikos meidän fonttikokoihin koskea? No aika suunnilleen samankokoiset sanat on meillä täällä. Sitten ei muuta kuin otetaan kopio tästä tekstileijeristä. Eli Ctrl-D:llä, Ctrl-D, D niin kuin David. Ja saadaan siitä kopio ja sitten muutetaan toi kopio, niin laitetaan siihen, että on. Eli tämä on ja After Effects -tutoriaali. Eikö vaan? Niin otetaan siitä edelleen kopsu. Muutetaan tälle, että noin. Tämä nyt joutaa vähän siirtämäänkin tossa ja ehkä myös pienentämään. Noin. Jes, ja sitten kun riemuitaan, niin tulee se tutoriaali. Ja. Tutoriaali. Noin. Pienennetään pikkasen tuota sanaa. Noin. Suurin piirtein taas tuossa keskellä. Jotenkin noin. Katsotaan, miltä tää nyt näyttää. Vähän ylempänä tuo. Jes. Pitääkö noista kaikista teksteistä tehdä pikkasen lyhempiä? Niinku ajallisesti. Joo. Tai tehdäänpä tälleen tämä lyhentäminen. Laitan kaikki nämä tekstit tähän niinku näin päällekkäin ja valitsen nämä tekstit ja otan täältä vaikka 3 freimiä tolleen pois. Ja nyt mä tein noista kaikista ajallisesti vähän lyhyemmät. Noin. Ja noin. Nyt näyttäisi oleva hyvillä ajoituksilla noi tekstit. Yes. Muistetaan laittaa se varjo tälle meidän näyttelijättärelle. Eli se miten mä olin tehnyt on siis laittanut tälle varjon, niin klikataan tosta pre-kompositionista hiiren oikealla ja Layer Styles ja Drop Shadow. Tosta noin. Eli Drop Shadow. Ja tänne opacity olisiko ollut 25% ja distance ehkä 15. Ja size. Tää nyt on. Kattokaa mikä näyttää hyvältä, mutta joku niinku 35 vaikka noin. Ja jos mä lunttaan täältä mun alkuperäisestä esimerkistä, niin Drop Shadowlla on seuraavanlaiset asetukset. Size on 28, distance 30 ja 20 toi varjon opacity. Eli 20, tää oli 30. Okei, ja tää nyt on 35, ihan 30 vaikka noin. Nyt pitäisi näyttää suht samalta toi varjo. Niin toi varjo tuo pikkasen semmoista niinku syvyyttä tosiaan tolle videolle, että ikään kuin hän niinku olisi irti tosta taustasta ja sitten hänen taakseen tulisi valaisusta, valosta johtuen, niin tommonen heijastuu tommonen pikku varjo tonne. Yes, muutenhan tää alkaa olla niinku aika lailla valmis. Tässä ei niinku tän kummallisempia juttuja oikeastaan oo. Ainut mitä mä olin tehnyt tälle vielä tänne alkuperäiseen esimerkkiin, niin mulla toi After Effects-teksti tulee tuolta tolleen kaukaa, animoituu tuolta. Niin se, miten mä olin sen tehnyt, niin
olin tehnyt sen tällä Animation Composer lisäosalla, joten jos ei sulla ole tätä lisäosaa, niin et luonnollisestikaan voi tätä tällä tehdä, mutta jos sulla on tämä lisäosa, minkä ehdottomasti suosittelen niin kuin hankkimaan, jos teet vähänkään enemmän After Effectsillä töitä, niin kattele ihmeessä ja kattele ihmeessä, vaikkei sulla oliskaan tätä lisäosaa. Näetpähän, miten simppelisti tämä lisäosa toimii. Eli jos mä haluan tolle tekstille heittää sen samanlaisen animaation, mikä mulla tuolla esimerkissä oli, niin täältä vaan menen, että text presets, transitions ja animate, oliko lines, täältä näin, ja position scale, kyllä, eli tässä oikealla nyt näkyy position and scale, niin kuin tyyppisiä tämmöisiä animaatioita, ja se mun käyttämä animaation pohja taisi olla tossa. Eli jos mä haluan käyttää tätä animaatiopohjaa tälle tekstille, niin se on näinkin simppeliä. Eli klikataan tosta tästä efektistä ja painetaan täältä, että animate in. Ja pitäkää huoli, että teillä on valittuna tämä tekstileijeri täällä. Eli animate in, noin. Ja sepä oli oikeastaan siinä. Katsotaanpas, miltä täällä näyttää. Noin. Tuossa pikku tauko tulee tovera. On tavallaan nyt tyhjää tässä, vaan niin kuin näkyy tätä sinistä seinustaa. Jos mä liikutan tovera tätä tekstileijeriä tänne vasemmalle päin ja teen itse asiassa tosta animaatiostakin vähän lyhyemmin vielä. Eli tuolla TR in, niin tällä mä voin tämän animaation ikään kuin kestoa muuttaa. Jos mä veen sitä tänne päin, niin tästä animaatiosta tulee nopeampi, ja jos se on täällä kauempana, niin se animaatio on vähän tolleen verkkasempi. Mutta mä tykkäsin ehkä jopa siitä niin kuin nopeena. Ja sehän näyttää ihan hyvältä. Tätä lisäosaa tosiaan käytän ihan jatkuvasti ja melkeinpä jokaisessa projektissa, jokaisessa videoprojektissa, mitä ikinä teen, niin tää lisäosa on mulla käytössä. Jos sä haluat itse kokeilla tota lisäosaa tai käy lukemassa siitä lisää, niin linkit tälle lisäosan sivuille löytyy tämän videon alta kuvaustekstistä. Jes, mutta nyt mä liikuttelen tän täältä piiloon. Tänne näin. Ja jos sulla ei tosiaan ollut tota lisäosaa vielä, niin älä tästä välitä tästä animaatiosta. Ei sitä välttämättä tarvitse tässä tehdä. Mutta että nyt tää alkaa niinku olemaan suurin piirtein valmis tämä meidän animaatio ja video. Mitä tästä nyt ikinä niinku haluttaiskaan tehdä? Nyt ollaan tästä videosta poistettu tosiaan se vihreä tausta täältä näin, niin nyt meillä on tosiaan mahdollisuus tavallaan niinku muuttaa tota taustaa ja tehdä sitten tälle niinku irrotetulle videolle, mikä tähän niinku jää näkyviin, niin tällä me nyt pystytään tekemään sitten mitä tahansa periaatteessa. Eli mielikuvitus on sitten vaan niinku rajana, että niinku mitä näille videoille ikinä halutaankaan tehdä. Totta kai, jos sä tämmösiä videoita lähdet kuvaamaan, tämmösiä green screen videoita, niin sulla on varmaan joku, ehkä toivottavasti niinku joku tarkoitus mielessä, että miten sä oot ajatellut näitä videoita sitten niinku käyttää, minkälaisen lopputuloksen sä haluat täällä After Effectsissä sitten niinku tehdä näille tämän tyyppisille videoille. Tässä me nyt tehtiin tämmönen niinku simppelihkö video, kokonaisuus, lopputulos, miksi tätä nyt ikinä haluakaan kutsua, mutta ei mitään ihan hirveen niinku monimutkaista tässä olla ainakaan mun mielestä tehty. Mutta että tämän tutorialin pointtina muutenkin niinku oli se, että näkisit niinku edes jonkinlaisen prosessin tai saisit niinku edes jonkinlaisen kokemuksen siitä, että kuinka niinku tämmönen green screen, vihreä tausta poistetaan videolta kuin videolta oikeastaan. Että tätä keylight-efektiä mä oon ainakin niinku vuosikaudet käyttänyt. Ja tällä mä oon saanut kaikki tämmöiset green screen videot tehtyä ainakin tähän mennessä. Että sitten totta kai on aina hyvä muistaa tämä niin kuin maskaamishomma, että jos tonne reunoille jää jotakin niin kuin ylimääräistä, mitä sinne ei haluta, niin muista aina, että sä voit tällä maskilla niin kuin maskata ulos ne alueet tästä videosta, että mitä sä et halua tonne lopputulokseen näkyviin. Ja jos et saanut tästä tutoriaalista vielä vastauksia jotenkin sun kysymyksiin tästä vihreän taustan poistamisesta, niin tiedoksi vaan, YouTube on täynnä näitä
green screen, how to remove green screen niin kuin videoita. YouTubessa on paljon sisältöä niin kuin tähän liittyen, että jos haluat niin kuin lisää tietoa tästä aiheesta etsiä, niin ei muuta kuin YouTube auki ja sieltä etsimään sitten. Mutta tässä nyt tämmöiset niin kuin perusteet tähän vihreän taustan poistamiseen. Jos oot jotakin uutta oppinut tästä videosta, niin arvostan kovasti, jos tykkäät tästä videosta ja jätät mulle jotain palautetta, kommenttia tämän videon alapuolelle. Arvostan erityisen paljon, jos pistät meitsin YouTube-kanavankin siinä samalla tilaukseen. Kiitoksia. Mutta minullapa ei muuta tästä aiheesta tässä kohtaa, joten kiitos erittäin paljon katsomisesta. Meitsi on Johe ja nähdäänpä seuraavassa videossa.